Se on kuulkaa nyt semmoinen päivä tänään. Tervetuloa seuraamaan tätä tapahtumaa, kun ensimmäinen kerta ihminen istuu Lilin selkään. Ja Mila on kovasti toivonut, että hän saisi olla tämä, kuka ensimmäisenä Lilin selkään nousee. Niin olkoon se sitten näin. Me nyt tehdään tämä tässä. Mä oon käynyt tässä juoksuttamassa vähän satulaan siltä selässä. Ja me tehdään tämä tässä nyt käytävällä. Aika monesti tehdään kentällä tai karsinassa. Me tehdään tämä nyt käytävällä. Sanokaa mitä sanotte. Ja Iia kuvaa, mä tuun pitään Milasta kiinni. Sit sä istut hetken siellä niin, että mä pääsen rapsuttaa Liliä. Mä pidän sitä koko ajan kiinni. Sulla ei voi tapahtua yhtään mitään. Voi mennä. No voin, mutta kun sä halusit olla se ensimmäinen. No, nyt sä mennä. No, kyllä sä voit mennä. Tuu nyt vaan. Sua harmittaa, jos et sä ollut. Sä oot niin monta vuotta siitä puhunut, että sä haluat olla se. Mä tiedän, että sua tulee harmittamaan, jos et sä nyt mene. Mä menen. Hyvä. Äiti nostaa sut sinne ja äiti nostaa sut sieltä pois. Mitään ei voi sulle tapahtua. Joo, nopeasti käy siellä. Ja sä ootkin hetken sen verran, että mä kerkeen tästä rapsuttaa. Näin. Ja sitten heti alas. Mitään muuta, ei lähdetä kävelee, ei mitään. Niin, Anna. Tuu tänne näin. Niin. Lilli voi väistää sitten ja Klara on kanssa pois. Joo. Joo, tuu tänne. No, nyt viimeinen. Kyllä sä haluat, mä tiedän, että sä haluat. Ei, nyt ei voi tulla syliin. Neljä, tuu pois tieltä. Mä en voi kestää, mä olin selässä. Sun vauvan selässä. Mun vauvan selässä. Tavitaan vaan. Eka kerta. Näin hyvin meni. Pääsikin täällä vielä poiskin. Selässä käyt. Mm. Miltäs Mila tuntuu? Kiitolaukka. Täysin joo. Nyt on se hetki. Joo.